Noni, mukavaa huomenta. Mä oon tossa herännyt jo. Partaan ajettu, hampaat on pesty. Ja tässä mä jo vähän tsiikailin tältä tätä säätä. Mutta karseelta näyttää 12 yhdellä vesipisaralla on ensiksi. Sitten 3:00 ilta 9:00 kahdella vesipisaralla ja sitten 0:00 aamu 3:00 asti yhdellä vesipisaralla. Eli vettä sataisi 12:00 on luvat ennustettu tätä vettä. Että vettä sataa aamu 12:00. Aamu 3:00 asti maanantaina tulisi vettä täällä Lempäälässä. Että vettä tulisi täällä Lempäälässä. Runsaasti. Ja nyt rupesi jo hetki sitten. Alkokin täällä sataan tossa, just katoin ikkunastani. Alko satamaan. Niin ja sitten mä oon tossa käytänyt nyt ihan jees. En tiedä kuinka tehokas tää on. Hampaitten pesun lisäksi purskutella. Listerine. 6 in 1. Eli tämä hoitaisi tämä Listerine sitten. Listerine. Suuvesi, Mr. Suuvesi. Alkoholiton suuvesi. Yeah. Kuinka hyvin se toimii, toi Listerine. Ja sitten tossa. Niin kyllä isäosassa sanottiin, että ihmeteltiin sitä, että onko se Jussi vai kuka se on se, sitten se, kuka se toinen olikaan, niin. Niin ihmeteltiin sitä, että miksi on vaatteet päällä. Ja sitten yksi tokas, että niitten, nyt täällä sataa. Että tulee. Nyt vettä sataa. Nyt sataa. Mutta niin siitä, ohjelmassa, niin kyllä isäosasta vielä kerralleen, niin siinä sanottiin, siinä yhdessä kohdassa oli niin, että ne ihmettivät, että miksi on vaatteet päällä, ja sitten se yksi tokas, kun se on joku koulupäivä, mitä se selitti, niin siitä tokasi, että se yksi tokas, että niiden koulussa sunnuntainakin puetaan päivävaatteet päälle sunnuntaina. On se kyllä jännä, että sunnuntainakin laitetaan päivävaatteet päälle. Sunnuntaihan on tarkoitettu lepäämiseen ja oleskelemiseen. On ne kyllä pikkumaisia, että sunnuntainakin puetaan päivävaatteet päälle. Näin. Kun ei sunnuntaina yleensä tehdä mitään kuin ollaan ja möllötetään ja katsellaan leffoja ja tai ollaan vaan. Tekevät toki mitään. Ei sunnuntai ole semmoinen, mutta. Mut joo, nyt sataa ja sille ei voi mitään ja täällä oleskellaan ja ollaan ja möllötetään. Voisin jotain leffaa katsoa tai jotain. Niin ja sitten, ennen kuin mä unohdan, niin tää oli huikee kans tämä leffa, tämä Sydämen kuiskaus. Suosittelen tällaista animea kattoon. Oli kyllä hyvä anime piirretty. Sitten meikäläisellä olisi toinen anime piirretty tähän parin tunnin, jos tässä nyt alkaa enemmänkin sataan, että pääseekö tässä edes noita ikkunoita peseen, jos sataa, niin olisi tämmönen kuin Tuuli nousee, 2 tunnin anime piirretty. Ja sit mä katoin tätä anime piirrettyä, niin se näyttää aika sudelta. Mun sanoi, että tosi surkea, mä en oikein itse digannut siitä, että ne hahmot puhuu suomea, niin siitä mä en oikein digannut. Ja kun siinä oli, nyt on joku pala kurkussa, niin siinä oli huikea, kun ne puhuu japania ja tulee tekstitys. Se on huikea. Kannattaa mun mielestä katsoa se, kun on tietynlaiset piirretyt ja ne puhuu, jos ne puhuu suomea, niin se ei toimi, kun se on suomalaisten oma tekemä. Ei voi toisten piirrettyihin puhua suomea, ottaa se niitten oma kieli pois siitä ja laittaa suomen kieli, niin se ei toimi. Jos olisi suomen oma tekemä niin piirretty, niin sit se toimii. Kun sen näkee, kun alkaa puhumaan, niin kun sä oot kuullut, kun ne puhuu japania, niin se kuulostaa just niin kuin se kuuluu ollakin ja tekstitys. Näin se vaan menee.
niin ei suomenkielisen, mutta jotka haluaa suomenkielinen, on, ne tykkää, mutta minä en tykkää. Mä en suomen, haluan katselen alkuperäisen version, ei suomenkieliversio, missä puhutaan suomea, vaan missä on ihan oma niin kuin se japanin kieli, mikä alkuperäisellä kuuluukin olla. Kesto on 2 tuntia 1 minuutti on tämän huikea pitkä elokuva tämä näin. Mut joo, mitäs tässä ei tässä oikeastaan muuta, niin tästä voidaan jonkun elokuvan pariin sitten lähteä tässä kohta, jos tuossa ei tätä tehdä. Tai sitten mä katson Riisuttu mies. Samuli Edelmanin tähdittämä ja Mikko Kouki on tässä mukana ja kaikki muutkin herkut. Riisuttu mies, pitkästä aikaa en ole tätäkään kattonut. Niin vois senkin kohta tosta pistää katseluun, mutta joo, ei tässä mitään sen kummempaa, niin katsotaan mitä tälle päivälle saadaan tehtyä tälle sunnuntaille ja illalla odotan sitä lätkän finaalia. Huikee trilleri tänään tiedossa. Joo, me tehdään kaikkemme, että kanadalaiset kaatuu. Kun mä olin siitä ennen kuin kun Suomi sai oman pelinsä pelattua ja sit kun tuli se Tšekki Kanadaa ja sitä kysyttiin, että kuka pääsee Suomeen vastaan, niin mä olin sinne Kanadaa ja sieltähän se tuli. Mä arvasin jotenkin, mulla oli semmoinen fiilis, että kanadalaiset tulee Suomeen vastaan. Ja niinhän siinä kävi, että Kanada tuli Suomeen vastaan. Vähän niin kuin kummelin tuossa, kummelin musiikki musakornerissa. Että mikä on Suomen vastaus? Kanada. Että mikä tulee Suomea vastaan? Kanada. Näin. Näin se vaan menee. Vähän musakornia. Kyllä lähtee, mutta joo, ei tässä nyt sen ihmeempää. Mä vedän kahvia naamariin ja tässä nyt mietiskellä, mitä tässä tänään touhutaan. Tuleeko ikkunan pesua vai ei? Jos sataa, niin silloin ei ikkunoita pestää. Mutta ei tässä sen kummempaa. Tai yhden ikkunan mä ehkä pystyn peseen, mutta joo, ei tässä sen kummempaa. Niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt on tulossa huikea loppumatsi vielä tänään. Se kun kruudataan, niin sitten homma on historiaa. Ensiksi meni alkuperit ihan jees, 2 tappioa, mutta sitten kun alkaa kovat pelit, niin ensiksi lähtee Ruotsi katsomoon. Sinne lähti Denglidenin biisi, sinne lähti ja näin. Näin se lähtee. En mä nyt rupea laulaa sitä biisiä, kun mä sen osaan vetää, mutta sinne lähti Ruotsi laulukuoroon ja sitten tulee Venäjä, joka on ollut huikeassa vireessä, mutta kun suomalaiset tulee vastaan, niin puntis housussa tutisee. Ja hermot menee ja sitten tulee maali ja kuka sen tekee kuin suomalaiset ja mennään finaaliin. Näin. Ja sitten on lehdet on kirjoittanut siitä, että venäläiset haukku tuomarit lyttyyn, että tuomarit oli mukaan niiden suomalaisten puolella, mutta ei ollut. Nyt meni, se on näin. Se on paha valittaa, kun paskat on housussa. Se on, kun peli on pelattu, niin sille ei voi mitään. Oltiin vaan paljon parempia. Näin, mutta ei muuta kuin pitäkää lippua korkealla. Nyt liput korkealle ja nyt sitten kannustaa illalla Suomi-voittoja. Sitten ruvetaan huutaa, että ollaan maailmanmestareita. Sitten saa juhlia. Nytkin saa naattia vielä hetken, mutta kohta on kovat toiminnot. Kohta pitää alkaa pistää kisastudio pystyyn ja nauttimaan pelistä. Ja EU-vaalit voi jäädä sikseen. Ne on ihan perseestä. Ei me tarvita EU-vaaleja, kun on Suomen lätkäpeli finaali. Se on se ykkössija. Sillä mennään. Se täytyy, se katsotaan. Eurooppa-vaalit on ihan sivuseikka. Niin ne ei ketään kiinnosta. Lätkä vie katselun. Ja tästä tehdään historiaa taas. Kuitenkin tehdään taas noita katseluennätyksiä. TVn katseluennätyksiä. Varmasti oli, kun Ruotsi-pelissäkin oli. Ja se Suomi-Venäjä-pelissä varmasti oli taas paukkuu noi katselulukemat taas tappiin. Ja nyt tää finaali vielä. Niin nousee katsomot. Kotikatsomon lukemat nousee, kun ruvetaan katsoa lukuja, paljon sitä ihmiset seuraa lätkää tai näitä tiettyjä ohjelmia.
niin kyllä lätkässä tulee sellaiset katselulukumit. Sitten kun jos on joku EU-vaarit, niin se menee niin, se on niin tälläin penkin alle, että kolisee. Mutta ei siitä sen enempää. No niin, nyt päästään teidät rauhoittuun ja mietiskelemään ja tämmöistä. Touhuttakaa mitä touhuatte, mutta meikäläinen tässä alkaa miettiä, että voiko noita ikkunoita pestä tänään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.